Okei, eli tota, mä nyt kävin tuolla, mikä toi oli toi Aamos Rex. Mä kävin nyt siellä ja tota, mä tein tämmösiä taideteoksia, sieltä voit katsoa. Ja tota, okei, eli kello on tosiaan ton verran. Okei, eli tuo näyttely, mikä tuossa oli menossa tuossa Aamoksessa, niin siinä oli tosiaan niin kuin jotain nuorten taiteilijoiden niin kuin töitä. 50 eri nuorta taiteilijaa. Siinä oli maalauksia ja sitten oli niin kuin videota ja muuta, mutta tuommoinen, toi mistä noi tuli, se oli semmoinen yksi huone, missä oli 4 projektoria. Ja sitten semmoinen aika painostava semmoinen taustabiitti siinä. Ja okei, seuraava juttu, mitä mä yritän nyt tänään tehdä, niin on se, että mä käyn verkkokaupassa ja mä yritän kysyä kysymyksiä kameroista. Mä yritän niin kuin saada selville nyt sen, että okei, minkälaisella kameralla mä pystyisin tekemään tuota meikä stailia paremmin.